Tai niin kuin Taisto kysyi joskus, kun se oli aika pieni, varmaan 7 tai jotain. Että mamma, vad heter den när man ligger vaken och man blir bara svettig och bara tänker på allting som är jättehemskt. Det heter ångest. Niin että kyllähän sen nyt tietää, että muillakin on niitä kokemuksia. Olisiko sitä sitten voinut tehdä siihen Taiston? Ei sitä olisi halunnut avata niin kuin lastaan tolleen noin tai ketään muuta. Ihmistä, niin kuin, että olisi avannut jonkun holen siihen sen rintakehän. Se on vähän niin kuin väkivaltainen teko. Semmoista voi tehdä niin kuvalle tietenkin, ja sitten kuvalle itsestään voi tehdä oikeastaan mitä vaan, ottaa pään poikki. Mutta ei sitä ehkä muista. On tiettyjä rajoja, että mitä voi tehdä. Ja sitten toisaalta sitä ajattelee, että sitä voi jotain kanssa tehdä sillä työskentelyllä. Sitä voi siirtää jotain prikkoja sillä, että tekee ne näkyville. Jos on niin kuin Merihaas joskus, kun oli varmaan liikaa töitä ja liikaa lapsia ja muutenkin levotonta elämää, niin sitä koko ajan sitä ajattelee, että jos hyppäisi tuosta ikkunasta, niin saisi kallon auki. Ja sitten sitä oli silleen, että vitut, että mä teen semmoisen veistoksen, että mä avaan sen kallon. No, että veistokselle voi tehdä niin ja sitten voi vaan jatkaa elämää. No sitten sieltä hyppäsikin semmoinen terhakkas pieni saksien kanssa ulos sieltä, vaikka se ei ollut suunniteltua. Mutta semmoinen sieltä sitten tuli, jolla on niin kuin valtaleikillä. Isot asiat, tjuk, halki. Sen jälkeen på att hon inte behöver vara vit i ansiktet, alltså ljus, så började det lätta. Filippa har målat tavlor om Surinam och hennes halvdelen av hennes släkt kommer därifrån, eller hennes pappas, hennes farfars släkt kommer därifrån. Och hon har velat forska i de här rötterna som man egentligen har tigit om. Hon har inte vetat särskilt mycket. Det är bara brottstycken av berättelser. Så. Hon har ju googlat bilder från nätet, små bilder. Och sen har hon målat ihop dem till en stor helhet. Och det är ofta så man jobbar, liksom, om man jobbar med berättelser i konst. Att man har skärvor, små minnesbitar, andras minnen. Och så försöker man få ihop det till ett verk. Sen har Filippa lite äldre målningar här som är mindre. Och där har hon också jobbat med fragment faktiskt. Men det är foton från 90-talet. Som hon har klippt sönder. Allt det som har varit bortklippt så har hon liksom pusslat ihop och målat av. Det är den andra berättelsen, den inofficiella berättelsen om 90-talet som hon då har gjort på 2000-talet. Se on niin kuin dialogia alusta loppuun. Kyllähän se vääntyy vaikka mihin, mutta se on, mä ajattelen, että se on vähän niin kuin
uskon asia, että koska mä uskon, että tämän voi vääntää tähän näin. Ja jos mä uskon siihen tarpeeksi, niin kyllä se siihen tulee. Niin vaikka se onkin vaan niin kuin toi käärme, että se on tosi kankeeta kangasta, ei se ole mitään niin kuin trikoota tai venyvää. Mutta sitten kun sen käärme on käynnissä, niin sitten mä oon tavallaan sokea sille, että se materiaali on kankeeta. Ja sitten mä teen sen semmoisen luikertelevan otuksen siitä kankeasta kankasta. Mutta kuitenkin se on niinku helpompi kuin että jos maalaisi sen. Maali luiskahtaa vaan niinku alta pois. Että tuossa sitä niinku painii jonkun ihan konkreettisen vastustuksen kanssa, vastustajan kanssa.